Miksi teille tuli tietoturvaan liittyvät turvallisuusratkaisut ja niiden tarve? Kyberturvallisuuslaki oli tulossa voimaan ja halusimme varmistaa, että henkilötiedot on suojattu ja että järjestelmä palvelee kaikkia meidän 180 käyttäjää. Käytiin muutama keskustelu Santerin kanssa turvallisuusratkaisuista, demottiin heille Ysoftin SafeQ Cloudi. Ja se vakuutti. Miten se käyttöönotto meni sitten niin sun näkökulmasta? Omasta näkökulmasta meni tosi hyvin ja työt tehtiin taustalla häiritsemättä käyttäjiä ja meilläkin on useita laitteita useissa eri toimipisteissä ympäri Suomea. Yhteistyö sopi hyvin Mikon ja konttorilinjan kanssa. Just näin. Käyttäjän näkökulmasta niin työt ei keskeydy missään vaiheessa. Asennukset tehtiin kaikki taustalla ja kaikki oli valmista ennen kuin otettiin turvatulessokatkaisut käyttöön. Tulostus toimii helposti kortin lukijalla ja pelittää erittäin hyvin, jos yrityksessä on useita käyttäjää. Asiakas pääsee vapauttamaan tulostuksen korttia vilauttamalla mistä tahansa laitteesta. Yhteistyö Pori Energia Oyn ja Konttorin Oyn välillä on jatkunut yli 20 vuotta.